lumenluontipalveluita Tampereen lähialueilla, eri kunnissa, Lempäälä, Nokia, Kangasala, Ylöjärvi, Vesilahti, ihan miten sovitaan, yhteystiedot videolla ja blogissa, maksukäytäntö ennakolla ennen hommien alkua, mahdollisuus niin sovittaessa kotitalousvähennykseen, yhteystiedot kuten sanottu videolla ja blogissa, talonmiespalvelu@gmail.com ja Googlessa hakusana talonmiespalvelu Tampere tai lumityö Tampere, ihan miten vaan, päädytte kyllä yhteystiedoilleni ja mieluiten tosiaan sähköpostilla, puhelimella, mikäli ei vastausta kuulu vuorokauden sisään. Jep, saa toki, jos nettiyhteys pätkii, niin soittaa vaikka heti.